näköinen, siistin näköinen talousmetsä ja tota... Niin. Joo, aloitetaan vaan. Sitten tulee siisti talousmetsä ja puu taas voi varttoja kasvaa ja tuottaa sitä metsänomistajan haluamaa laatupuuta. Joo. Millä sitten on mahdollisimman hyvä arvo. Sulla on tuossa nuo lukemat, mitä kertoo tuossa. Joo, tuossa vilkkuu punaista. Joo, tuossa näytön vasemmalla reunalla näkyy syötetty pituus, oikeassa reunassa näkyy läpimitta. Ja sitten noissa punaisissa ruuduissa tuolla näytössä näkyy se tavaralaji, mitä on tehty. Ja kun otetaan tuolta ensimmäinen puu ja sitä syötetään, niin silloin nähdään myöskin tietokoneen ennustamaa. Malli, mitä siitä rungosta tulisi sitten tehdä. Ja joo. Kuljettaja valvoo laatua, niin kuin esimerkiksi tuossa oli haarapuu. Hän